halakin sitten, niin se on vaan top ruusilla vedetty kiinni, että se on vähän. Se pyörii yhtä hyvää kuin se morjatoikin, että joo. 120. Se on hieman kestänyt. No, ei mihinkään. 130 välimäki. Ylinen välimäki. Välimäki oli siis Kaskosman kauhan ja sinne kuljettaja Kauhajoen Hannan kylässä asustellaan. Köyhä opiskelija voi vain 19 V-toimi nimi Mäkikala Impillä. Menestystä odotellessa Hippo Hintyön kakkonenkin ollut joskus. Toimi nimi Mäkikala. Suupohjan akku ja rengas, Aapaveden auto varaosa. Hankalaa tekstiä tulkittavaksi aina vähän välillä tämä tilanne. Kärjessä edelleen nuo täydet kympit, eli 120 Marko Ylinen hattuksilla. Kaksos paikalla Jani Välimäki numero 130. 128 eli Itänä. On kolmannella saalla. Huomenna. Välimäki jatkaa huomenna. Ja katsotaan, että 5 tanssiksi, eli käsi.